Yeah! Se on Aktiivi ja Joe Kini. Me tultiin kertoa meidän mielipide teistä vihaajista. Me ei jakseta teitä enää. Oikeesti. Mennään. Ne sanoo mulle, ettei musta tulis mitään, mut en välittänyt niistä, vaan mä tein tätä lisää. Ne sanoi, et mun musiikki on täyttä kuraa, ja ne väitti, et on turha suunnitella räppiuraa. Kuka muka estäisi? Ei vittu kukaan. EBV-komita sanot, en mä tee vaan mun musaa. Aion nousta huipulle, ette voi pysäyttää. Ja ku oon huipulla, voi fikkua teille näyttää. Hehe, tää menee teille vihaajilla, kiitti näyttö kerroista, kiitti kun viha sitten. Ilman teitä ei olis tätä biisiä, nyt ottakaa easy ja kuunnelkaa tää biisi. Luen nyt kommentteja friendien paris, nauretaan heitereille ku crazy rabbit. Heiterit on säälittäviä ja katkeria, jos mun musiikki ei kelpa voi tsiikohteria. Ne luulee pahentavan mieltäni, kun ne vihaa, mutta muutama pelle ei voi mieltäni pilaa. Ei, kyl mä tiiän, ne voi miellyttää kaikkia, shit. Sitä paitsi vihaajat ei miellyttä ketään tippaakaan, kun myöhemmin ne saa muut vihaajia vihaamaan. Itse asiassa mä vihaan vihaajia, kun ootte epätoivoisia ilonpilaajia. Tää menee vihaajille, tää tulee menee kaikille vihaajille. Tää menee vihaajille, tää tulee menee kaikille vihaajille. Mites mulle Jenni kuuluu? Kaikki on mulle vaan niin ilkeitä. Tajuu, mitä mä teen väärin. Ne vaan kiusaa ja haukkuu. Mä en tiedä, mitä mun pitäis tehdä, että mä kelpaisin niille. Ootteks te oikeesti niin oliksi, että oikeesti kommentoit jotain paskaa juttu? Mä en oikeesti jaksa lukee semmoista. Oikeesti. No mennään vielä. En vihaajista pitää, enkä ymmärrä miksi pitäis heiterit pitää itteensä niin siistinä. Täällä biisillä toivon et sä hifat, ettei mua kiinnosta, jos meikäläistä dissaat. Dissaamisest luulet saavasi hyvän olon, mut oikeasta vaan sä teet itsestäs nolon. Näillä sanoilla sanon kaiken takasin, toivon sydämeni puhelt, ettei YouTube palasi. Sorin oliks se, et mun on pakko nyt mennä keskittymään omaan juttu, jota metsi tykkää tehdä. Tää menee vihaajille, tää tulee menee kaikille vihaajille. Tää menee vihaajille, tää tulee menee kaikille vihaajille. Maailmassa on jo näitä vihaajia liikaa, kohta ei oo enää vihaajille tilaa. Jos se digga tarvii yleisesti vihaa, kukaan ei jaksa teitä, nyt olkaa jo hiljaa.